Joo, eli mä tulen tuolta Turun yliopistosta, tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta. Ja Sitran pyynnöstä tehtiin tämmöinen pieni selvitys siitä, että minkälaisia tulevaisuuskuvia voisi nyt olla näkyvissä luontokokemusten hyödyntämisestä tämmöisellä hyvinvoinnin markkinoiden alueella. Ja aikajänne on hyvin semmoinen lyhyt, että tässä lähimpien 10 vuoden aikana mitä voisi olla tapahtumassa. Ja näkökulma oli tämmöinen positiivinen, että haetaan positiivisia mahdollisuuksia, ei lähdetty kartoittamaan semmoisia vaihtoehtoisia kehityskulkuja tai uhkia niinkään, vaan lähdettiin siitä ajatuksesta, että me kyetään positiivisella tavalla ratkomaan ongelmia ja löytämään niitä mahdollisuuksia. Ja tässä on nyt jo aikaisemmin esitelty sitä, että tämä meidän kenttä on laaja, tämä luonto, koko luonnon ympäristö, mikä meillä on, se toimii niin, tämä luonnon käyttö niin meidän arjen ympäristöissä kuin virkistyspalveluissa, matkailussa. Me hyödynnetään luontoa opetuksessa ja kasvatuksessa. Luonto toimii yhtenä keinona edistää työhyvinvointia, terveyttä ja sitä käytetään sitten resurssina terapiassa ja kuntoutuksessa, niin kuin on kuultu. Me kartoitettiin erilaisia tämmöisiä trendejä, mitä tällä hetkellä on liikkeellä ja mistä Sirkkakin jo vähän tuossa puhui, paikallisia trendejä ja semmoisia trendejä, joiden me nähtiin olevan niin kuin voimistumassa ja joilla on yhtymäkohtia sitten tähän, että minkälaista liiketoimintapotentiaalia luonnosta olisi löydettävissä. Ja mistä niitä uusia liiketoimintakonsepteja syntyy? Me ajatellaan niin, että se syntyy näistä uusista yhdistelmistä. Eli luontoon lähdetään tietoisesti yhdistämään erilaisia elementtejä. Yhdistetään teknologiaa, yhdistetään tietoisella tavalla tämmöisiä aistikokemuksia, ja kolmantena yhdistetään siihen sosiaalista vuorovaikutusta. Ja tämä sosiaalinen vuorovaikutus on jotain, mikä nousee hyvin vahvasti tässä ajassa esille. Me kaivataan sellaista kevyttä sosiaalisuutta. Ja sitä, näitä eri osasia eri tavoin yhdistelemällä voidaan luoda uusia liiketoimintakonsepteja tai uusia palvelukokonaisuuksia. Voidaan yhdistää useamman yrittäjän ja yrityksen toimintaa. No, millainen se mahtaa olla se meidän tulevaisuuden luontoympäristö ja luonnon käyttö? Onko meidän tulevaisuuden liikuntaa, luontoliikuntaa, tuommoinen leijailu avaruudessa? En tiedä. Tulevaisuus on jotakin, mikä on koko ajan tuloillaan. Ja me niin kuin rakennetaan sitä tulevaisuutta joka päivä meidän omilla valinnoilla. Ja tulevaisuus ei ole sitä, että me yhtäkkiä huomattaisiin, että aha, me leijutaan täällä avaruudessa, että tämä on päivän sana, vaan kyllä se on sitä, että me edetään pienin askelin ja pienin ratkaisuin sinne. Ja tämä toinen kuva tässä on sitten jo paljon paljon lähempänä. Se on oikeastaan tuossa oven takana, eli siinä on Amazon Internet-yhtiön suunnitelmat uudeksi pääkonttoriksi Seattlessa Amerikassa. Heillä ei ole sille vielä rakennuslupaa, mutta he haluaisivat rakentaa 3 tuommoista isoa palloa, jos on 5 eri kerrosta ja siellä on kokonaisia metsäalueita sitten toimistotyöntekijöiden virkistäytymistä varten. Eli olisiko siinä yksi esimerkki tästä vihreästä, älykkäästä kaupungista, joka tällä hetkellä on monen meidän huulilla ja me pohditaan, että minkälainen on semmoinen hyvä ja toimiva kaupunki. Vihreä ja älykäs kaupunki on kykyä tuottaa ja ylläpitää tämmöistä viihtyisää asuinympäristöä, työympäristöä kestävällä tavalla. Ja kun on tehty kansainvälisiä tutkimuksia siitä, että miksi joku kaupunki tuntuu nyt vetävän paremmin väkeä puoleensa kuin toinen, niin jälleen me törmätään siihen, että se on tämä yhteisöllisyys ja sosiaalinen vuorovaikutus. Että siellä sallitaan, ollaan myönteisiä siihen, että kansalaiset ja asukkaat saa olla mukana vaikuttamassa toimintaan ja sallitaan se joukkoistamisen tavat. No, luonto on läsnä meidän arjen toiminnassa hyvin monin eri tavoin. Se on läsnä fyysisesti ja se on läsnä teknologiavälitteisesti. Et ihan yksi lyhyt arkinen esimerkki tästä meidän nykypäivästä jo, niin me voidaan istua siellä kotisohvalla ja samalla seurata webbikameran välityksellä, että no mites tänä vuonna se kotkan pesintä siellä ulkosaaristossa nyt onnistuukaan. Eli me saadaan se luontokokemus sinne kotiin. Ja luonnon ja tämmöinen designin yhdistäminen, niin se tulee vaan tässä lähivuosina lisääntymään ja saamaan erilaisia muotoja, ja se tarjoaa myös näitä liiketoimintamahdollisuuksia. Meillä on 4 vuoden aikaa, ja meidän näkemys on se, että me ei kyllä tällä hetkellä osata niitä täysimääräisesti niin kuin hyödyntää bisnesmielessä. Meillä on myös erittäin rikas luontoon liittyvä kansanperinne ja kansantietous, joka vaan odottaa käyttäjäänsä.
ja semmoista hyödyntäjäänsä. Erilaiset juhlat ja tapahtumat, ne yhdistää tämän luonnon, moniaistisuuden ja tämän kevyen sosiaalisuuden, mitä ihmiset kaipaa. Ja tämä on jotakin semmoista, mitä me nähdään jo nyt. Varmaan jokainen osaisi nimetä omalta seudultaan semmoisia tapahtumia, mitä on viime vuosien aikana syntynyt, mutta tämä tulee myös lisääntymään. Ja esimerkiksi nyt tällä hetkellä parhaillaan on Turussa, mistä itse tulen, niin käynnissä neitsytperunafestivaalit, jotka syntyi pari vuotta sitten ihan juhlistamaan tätä varhaisperunan satokauden alkamista. Ja se nyt hyvin konkreettisella tavalla, siinä yhdistyy ne maut, kaikki aistit, mutta sitten se tapahtuma on tuotu sinne kaupunkitilaan, sinne ulos, ja sitten sallii tämän tämmöisen kevyen yhdessäolon ja sosiaalisuuden. Ja nämä onnistuu kaikenlaisissa tiloissa, rakennetussa ympäristössä, kaupungissa, mutta myös maaseutumaisilla alueilla. Aistielämysyhdistelmistä ravintoloissa saatiin jo esimakua tuolla, ja sitten varmaan kuullaan tänään siitä lisää. Mä haluaisin vielä erikseen nostaa tämän veden ja sen erilaiset käytöt esille, että veteen liittyviä juttuja me voitaisiin täällä Suomessa hyödyntää paljon enemmän. Että toi Finspring työllistää tällä hetkellä 140 ihmistä tuolla Toholammilla veteen, suoraan veteen liittyvällä liiketoiminnalla, plus se on synnyttänyt siihen muuta tuotekehitystoimintaa, muita yrityksiä. Mutta vedessä on vielä paljon enemmän potentiaalia, että sitä tutkitaan maailmalla tämmöisenä sinisenä hyvinvointina tämän vihreän hyvinvoinnin rinnalla. Ja lyhyesti vielä, että tämmöiset hybridit luontokokemukset erilaisissa tiloissa tulee lisääntymään, kaikenlaiset sisäpuistot, rentoutumispaikat, tässä on esimerkki, kuva Schipholin lentokentältä, missä pari vuotta sitten yhdistettiin luontopuisto luonnonmateriaaleista ja teknologiasta. Kuten aiemmin jo kuultiin, erilaiset unipalvelut, uni, unettomuus, se koskettaa hyvin monia länsimaisia ihmisiä tällä hetkellä. Siihen voidaan yhdistää luonnon elementtejä ja palveluille on varmasti kysyntää. Ja samoin me uskotaan, että tämmöiset sähköttömät tilat tai tilat, joissa on hyvin matala magneettikenttä, on ne sitten siellä ulkona tai vähän enemmän rakennetussa ympäristössä, niille tulee olemaan kansainvälistä kysyntää. Ja sitten on tietysti tämä ihan tämä luontoresurssi, luonnossa liikkuminen, eli tämmöinen green care-toiminta, sitä varmasti tulee lisää. Ja siellä on myös erilaisia asiakasryhmiä. Toiset kaipaa enemmän semmoista luomuliikuntaa ilman mitään kommervenkkejä, mutta toiset saa liikkeelle nimenomaan se, että on käytettävissä näitä erilaisia sensoreita ja teknologiaa, joilla mä voin sen oman itseni hyvinvointia niin kuin tarkkailla ja tehdä vaikka kaverin kanssa vertailuja ja laittaa sinne nettiin ne mun tulokseni ja seurata sitä kehitystäni. Eli paljon on tarjolla mahdollisuuksia nyt ja paljon on tarjolla mahdollisuuksia, mitä me voidaan siellä tulevaisuudessa laajentaa. En käy näitä läpi, mutta nostan sieltä vielä erikseen esille, että nuo luontolähtöiset valmennuspalvelut tulee varmasti lisääntymään. Vaikka meillä jo nyt on tämmöisiä personal trainereita, niin meidän ajassa on semmoinen suuri tarve niin kuin ihmisillä saada niin kuin että joku on vähän mua varten ja ohjastaa ja opastaa mua, rohkaisee mua, niin eri teemoihin liittyen näiden kysyntä lisääntyy. Samoin on selvästi nousemassa erilaiset luonto ja taide, luonto ja hoiva, luonto ja design -kombinaatiot, että tämä taide nousee niin kuin yhtenä semmoisena, taide ja luonto yhdessä edistää hyvinvointia ja synnyttää ihmiselle mahdollisesti jotakin siitä, mitä tämä Timo Hämäläinenkin puhuu, niin tämän ymmärrettävyyden ja hallinnan tunteen lisäämistä. Ja viimeiseksi, mutta ei vähäisimmäksi, niin me tarvitaan kuluttajien käyttökulttuurin tuntemusta, eli me tarvitaan tutkimusta siitä, että miten ihmiset kokee sen luonnon, miten ne sitä oikeasti käyttää, minkälaisia tarpeita heillä on, jotta me voidaan niin kuin tuottaa ja tuotteistaa palveluja, joita on hyvä ja kiinnostava käyttää. Kiitos.